Rankaanperä tulee vastaan, kiekko keskialueelle, nyt tulee Ben Eaves. Toisella laidalla Tomi Mäki mukana, mitä tekee Eaves? Syöttö takatolppaa kotiin, sinne menee, se menee Riksmanin läkistä sisään. Eaves syöttää, Mäki iskee tämän ottelun avausmaalin, kun erää on jäljellä 2 minuuttia 26 sekuntia. Ja maali on Tomi Mäen playoff-uran toinen. Se tulee pitkän hiihtipainostuksen jälkeen ja tuommoinen vastahyökkäys tuolta pelataan pikkasen liian syvään ja sieltä päästään sitten iskeen vastaan. Ja Mäki lähtee hyvin mukaan tuohon hyökkäykseen ja me tiedetään kaikki Eavesin syöttötaitoja. Ja Eaves ajoittaa tämän syöttönsä aivan mestarillisesti. Kyllä. Niin kuin huomataan tässä näin, niin on jo selkeästi niin kuin valmiina, että mitä tapahtuu. Ja okei, vähän käy säkääkin. Säkääkin siinä, että längistä menee ja ei ole Juusolla mailla jäässä, mutta maali on. Ja tämä on aina kolmas hyökkäys, pitäisi olla ylhäällä. Ja totta kai pakkikin tuossa tilanteessa, mutta että siellä on muutaman kerran ajanut se kolmas hyökkäjäkin hitkillä aika alas ja sieltä on lähtenyt vastahyökkäys nopeasti.